Permon 65 vihjeitä ja lähdetään heti ensimmäiseen kohteeseen ja sulla on hyvä tässä ykkönen ripas klassikko. No joo, et just näin, että Permo oli tosi hyvä Vermossa ja teki riskiesityksen keulasta ja tuntui kyllä vielä loppusuolta, että voinut voittaa, että nyt kaveri pääsi ihan linjalla, kaveri pääsi vähän edelleen, että hevonen kyllä tosi hyvä siellä ja teki kovaa ajan. Ja, mutta onko tämä lähtöpaikka vähän hankala sulla kuitenkin mailin matka ja ykkösrata? Niin... No ei siellä koskaan oikein silleen saatu lähteä. Viimeisessä vähän yritettiin lähteä koempaan ja hevonen kyllä lähti ihan suhteellisen hyvin siellä. Että totta kai ykkösrata joutuukin vähän satsaamaan sitten tosta, että ei ihan jätä sinne sisäpareihin, että hevonen lähtee ihan suhteellisen. Mutta mielenkiintoinen nähdä, että kakkonen PVT Laustari lähtee tosi kovaa. Laustarikin avaa hyvin. Miten kolmonen Holy Fire lähtee liikkeelle? Ihan asiallisesti, ei ehkä ihan nopeampi ole, mutta sekin lähtee hyvänä päivänä, jos vaan ravion kohdilla ja kaikki on silleen hyvin, sekin lähtee ihan suhteellisen. Elonen Sara Starin on kanssa semmonen, mitä mun mielestä pitää, että se ei ole vaan ihan saanut sitä onnistumista, mutta mun mielestä pitää olla peleissä mukana mun mielestä. Ja sitten ehkä takarivistä Permo Raviliiga varsa Greenfield Bani pitää mun mielestä olla kanssa peleissä mukana. Että tuli viimeksi tauolta ja varmaan sai tartin alle, niin varmaan parantaa siitä kyllä, että se kanssa peleihin mukaan mun mielestä. Joo, et kyllä mä niinku, totta kai omaa hevosin luota, jos vaan toi sisärata ei tuu liian vaikeeksi, niin että pääsee sulle pois takkaan sitten, jos jollakin konstilla se hevonen lähti tosi kovaa liikkeelle, että saa saada ihan piettyä. Kyllä tähän ehkä muitakin merkkejä tarvitaan, eikä ihan varmaksi kuitenkaan. Ei varmaksi ehkä uskalla laittaa, että just ton lähtöpaikan takia, että vähän jostain ulompaa ja takarivisti, niin olisi voinut tietenkin olla tosi, tai vielä parempi saa. Joo. Sitten toiseen kohteeseen, ja musta tää on kierroksen vaikein lähtö, että tähän tarvii musta merkkejä, että itse ainakin, mikä voitti Joensuussa viimeis ykkönen Puikin veto, tuli hyvin loppua siellä. Kakkonen Muistonprinssi oli ihan huikea viimeksi johtava rinnalta, että se pitää ilmoita olla peleissä, mukaan lopetti 2-5, että se on mun mielestä tähän se ilmoitus se ykköshevonen, mutta ei sekään varmaksi kyllä saa, että musta Nelonen Hevillä mä tykkään, että se on hyvä hevonen, jos se onnistuisi jossakin vaiheessa, niin se pystyy voittamaan vähän kovemmankin lähen. No joo, just näin, Muistonprinssiä mäkin katsoin just viime lähen, niin hevonen tosi hyvä sen johtaa rinnalta ja tuli kyllä rehtin maali ja sitten kaveri tuli vaan ohite siinä, että onko sitten Muistonprinssikin jolossa Kaako Jonsirin perässä sitten tai mikä siinä on sitten. Että Siborit varmaan se on nopea hevonen. Kyllä, joku kutonen hirmu teräs lähtee kans hyvin. Ja mutta tähän tarvii oikeasti merkkejä, että kyllä ainakin ykkönen, kakkonen, nelonen, vitonen, kutonen mä laittaisin mukaan peleihin ainakin, että muista vähän vaikea sanoa, mutta ne mä ainakin laittaisin mukaan tähän lähtöön. Joo, tämmösen tietenkin voi Suomeen osahto ja vähän vaikea näköisesti, niin voi sitä K-merkkiäkin sitten niin, ajatella. Sitäkin voi käyttää, kyllä. Sitten kolmanteen kohteeseen ja 1300 metriä lämmin verisille ja mä sanoisin, että 8 Timeless Croft on tällä hetkellä kovakuntuisin hevonen, että sillä on kuitenkin 4 voittoa putkessa nyt ja oli tosi vakuuttava viimeiskin Kouvolassa ja mun mielestä tämä matka ei ole mikään probleema silleen, että se pääsee kuitenkin tosta lähtee kakkosrataa ja saa ajalla se jo selissä, niin mä veikkaan, että se on kyllä tähän lähtöön tosi vaikeasti voitettavissa. Joo, eikö Tommi ainut, eikö tämä just Kouvolassa keulossa? Keulosta juuri, joo. Voittikö ne hevosta siellä, että totta kai varmaan siellä voi palvelulla olla sitten, jos Tommi pääsee aikaisin sinne ajamaan, niin varmaan kelpakki voi olla tarjolla. Että, kyllä mä varmaan tämän 20 hevosia niin ottaisin enemmän tähän mukaan. Että siitä paalulta ottaisin montakin hevosta. Blind Makerkin on nyt aloittaa AP vaikka sen treenistä nytten. Joo, se on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen hevonen pitkälle matkalle, että jaksaa mennä kyllä hyvin. Että. No, Blöön Uikin on pitkä matka hevonen. Niin kuin, jos vaan juoksu onnistuu, niin se tulee kyllä se ihan loppuun. Että sillä hyvä pätkä loppuun. Ja just niin kuin näitä 20 hevosia mä ottaisin kyllä mukaan tähän. Joo, ja mun oma ajakko 13 Issakua Sund, niin teki hyvän juoksun viimeksi tauolta, tai pikkupaussilta teki siinä, ja varmaan parantaa tähän lähtöön, että mielenkiintoinen nähdä, miten 3 tonnia sopii sille, mutta ainakin se tuntuu, että se jaksaa mennä hyvin, että koitetaan kuitenkin ajaa pari ensimmäistä kierrosta nätisti, ja koitetaan viimeisellä 1000 sitten tehdä ratkaisuja, mutta sekin on semmoinen, että kyllä se mun mielestä lapulle kuuluu mukaan, että en jättäisi uskota jättää pois sitä peleistä. Joo, ja peleillä on siinä vaiheessa kunnossa, mutta se on tietenkin vielä 20 aivan, että miten sieltä juoksu onnistuu sitten, että kyllä se on aina vaan mitä taamas mennään näissä läyssä, niin kyllä tuossa 20 paalu näyttää niin hyvältä, että kyllä, sieltä voi tulla voittaa. Kyllä, että kyllähän tietenkin paaluta kutonen Stonkers mekin voitti pitkän matkan voitti viimeiseen lähtöönsä, mutta nyt mun lähtö kovenee niin paljon, että mun mielestä sen pitää parantaa tosi paljon sitä läystä, että mutta sekin ehkä paaluta peleihin mukaan. Sitten neljänteen kohteeseen ja
tässä lähdetään kolmonen nelonen, lähdetään vierekkäin kuule siitä, niin joo. Mulla itellä kolmonen Moonlight Laavi, niin viimeksi ihan hyvä suoritus, että hevosta ei voi moittia, mutta ei sitä tota, ei suoritus ollut ihan semmoinen, mitä odotettiin, mutta nyt saatiin tartti alle siitä ja mun mielestä se on parempi tähän lähteä, lähtee hyvin liikkeelle ja kyllä se mun mielestä kuuluu tota, mun mielestä ottaa peleihin mukaan, että se voi voittaa tällä. Joo, ykkönen Kostantin oli hyvässä kunnossa, että tota, jos varmaan jos saa ton kelpaikan puolustettua, niin se varmaan on keulahevonen ja se on kyllä sitten siitä lähellä, mutta oma ajokki Orlando, niin viimeksi Kouvolassa palattiin pitkältä tavoilta ja tuli laukka ekaan kurviin, että hevonen kyllä tosi hyvän tuntunut laukan jälkeen, tuntui ihan huippuhyvältä kyllä siellä, että varmaan just ajettiin sitten hiittinen siellä perällä sitten maaliin ja hevonen kyllä oli tosi hyvän tuntunut ja varmaan menee eteenpäin just kun sai tommosen niin kuin hiittinen ajettiin se loppuun, niin tuntui, että se menee tosi paljon eteenpäin, että viimeksi otettiin tosi maltilla niin kuin kiihdytyskerran takia jäätiin sitten huonoihin asemiin ja jäätiin sitten siellä oli vähän jo hevonen tosi paineessa ekaan kurviin ja laukka sitten siinä, mutta kyllä varmaan olisi vähän ajatuksia, että vähän satsattaisiin tuohon kiihdytykseen maltilla, että hevonen kyllä mun mielestä lähtee tosi kovaa, jos se on tota, normaali, niin kyllä se tuntui Kouvolassa niin hyvältä, että kyllä mä ainakin luotan siihen vielä. Ja sitten ehkä peleihin mukaan 9 Order by Boss, että se palasi tauolta viimeksi ja nyt saa hyvän juoksun tuota 9 raalta, että pääsee konstantin perästä lähtemään, niin se mun mielestä peleihin mukaan kanssa. Sitten viienteen kohteeseen ja Suomen hevosten 2100 metriä, niin mä sanoisin tähän, että kutonen V-tuuli palaa voittokantaan tässä lähdössä, että tuli tauolta viimeksi ja nyt sai tartin alle, niin mä uskon, että se on tosi paljon parempi ja se on tota, tällä on paras hevonen. No joo, no mä ajattelinkin mukaan vielä mun oma hevonen, että se on nyt ollut V-tuuma ollut kahteen lähtöön tosi hyvä, että oli tosi hyvä Vermossa kolmas tota, seitin, kun tuossa Kouvolassakin teki hyvän esityksen 800 metrin kirin siellä ja lopulta tosi kova, että se ihan pätkällä riittänyt lopussa, että se oli kyllä on ollut positiivinen nyt kahteen lähtöön, että kyllä mä ottaisin sen vielä just tuolta pysyvältä paikalta mukaan. Mä sitä heti pari jonoa ja se lähtee ravia tosta hyvin, että, tai toivotaan ainakin, että se lähtee ravia siitä, että se onkin ihan helpottaa. Joo ja sitten totta kai ehkä jos miettii mikä tässä keulahevonen on sitten, niin B-kävipori lähtee tosi hyvin liikkeelle, mutta nelosella Humuhumulla ajetaan melkein aina kyllä päättäväisesti ja se on kuitenkin mennyt hyvät ajat noihin kahteen viimeiseen, että mun mielestä sä ei saa kyllä unohtaa, että sen kunto on varmaan noussut ja tulee ottaa tuohon taulunsa kyllä voito jossakin vaiheessa, että onko se tää lähtö, niin se on vaikea sanoa ja sitten ehkä kymppi IP-legenda, muilla se Ari hyppää kyyleen, onko aikaisemmin, ei varmaan ajanut sitä aikaisemmin, että tota, mielenkiintoinen sekin ja 12 Pispalan Santerikin ottaa mun mielestä onnistumista, että niitä kanssa varovaisesti peleihin mukaan, että jos tähän menee 4-5 merkkiä laittaa, niin mun mielestä ne 10 ja 12 kuuluu peleihin mukaan. No joo, että just se Humuhumu varmaankin pääsee keolla, viekevi parhaiten kovaa, mutta sillä olemaan ajetaan selästä aika parhaimmillaan siitä, ja jos tota, Humuhumu saa ajaa tosi hiljaa siinä keulassa, niin vaikeahan sitä ohjelta tulla. Kyllä. Sitten päätöskohteeseen, ja eikö meillä aika selvät sävelet tähän tavallaan ollut, että vaikka lähdössä on tosi paljon hyviä hevosia ja näin, mutta kyllä 9 Amaretto Scoop, niin kyllä se on tosi kovassa kunnossa, että kyllä mä näkisin, että se voi tulla ja voittaa tällä lähdön, että kaikki muut, kun on osunut, kaikki muut lähdet osunut, niin tässä on hyvä, kun varmaan pääsee jännittää viimeiseen. No joo, kyllä me näin, niin kuin just puhuttiin, että tässä olisi semmoinen meidän niin kuin varmaan ehdokas, että lähtö näyttää ehkä siltä, että se voisi mennä sen pussiin, että Fanny Farm lähtee kovaa, Jack Nin Monomi, jos lähtee ravia, niin sekin lähtee hyvin, Velvet Girlillä kanssa sekin lähtee kovaa, Minman Takkilla voi ajaa eteenpäin, että tässä voi olla just tuo ensimmäinen kierros voi olla tosi kova ja se kyllä sitten auttaa Jyrki Hevosta tosi paljon, että se näyttää siltä, että jos se menisi silleen, että se eka kierros kova, mikä on mahdollista, niin kyllä sitten Amaretto Scoop on tosi vahvalla. Kyllä, mutta tietenkin mielenkiintoinen nähdä Jack Nin Monomi, jos vaan lähtisi ravia liikkeelle tosta noin, niin nyt on laukkuja tullut, että viimeksi heti siihen linnalle, että ei päässyt oikein kunnolla kiihdyttämään, ei nähnyt sitä. Että kyllä, että se on mielenkiintoinen nähdä, että jos se pääsi vaan ravia liikkeelle, niin onhan se kova luokkainen hevonen ja varmasti laittaa Amaretto Scoopin koville, mutta jotenkin Amaretto Scoop on ollut niin vakuuttava ja kuitenkin tsempannut hienosti loppuun asti, niin kyllä sen mun mielestä tällä hän voittaa. No ja viimeksi vaikka ei paljon hevonen voittanut, niin tota, Jyrki musta sanoi, että se ei oikein mene karkuun kaveri, että se olisi vielä ollut varaakin. Joo, tämmöisillä mennäs tää kierros ja mun paras sauma tälle kierrokselle varmaan Moonlight Laavi. No joo, et mulla on varmaan ripaskossa, kun Orlando on semmoista, että jos vaan kaikki onnistuu ja hevosta normaaleja, niin ne pystyy kyllä molemmat lekuttamaan. Se
Selvä. Kiitoksia ja nähdään taas ensi viikolla.